Sakari Kosmosen vaan. Vai on vaan? Onko? Sakari Kuosmasen Vaimo, joka nimi oli Liisa, lähti metsään ja joutui pulaan. Hän tapasi karhun ja Kanadan vajavan ja mustalaisen, jonka nimi oli Kimmo. Hän veti niitä läskiin nussin maailmaan, veti vähän keittoon ja tappoi karhun. Mä tapasin Liisan, joka petti sakkeen. Saipa siltä lapsen ja hoiveen. Mä tapoin sen lapsen, vedin sakkeen ja läskiin. Annoin välilihasnipperiin, Viljo hangittiin. Keittoon, me vedetään keittoon. Me vedetään keittoon, me vedetään keittoon. Me halutaan pilluu, me halutaan pilluu. Me halutaan pilluu, anna sitä pilluu. Me tultiin uskoon, ei vedetä keittoon. Nyt ollaan ihan rauhaa, kun Viljo pääsi pinnaan. Me kaikki vetää keittoon, kaikki vetää keittoon. Ja kaikki vetää keittoon, anna sitä keittoon. Olisiko tää yksi säkeistä vielä ottaa? Mikä se on? Kertsi. Vai on? Nyt vedetään keittoon, vedetään keittoon, vedetään keittoon, ota sitä keittoon. Peter Pan. Peter Pan.